Moikka kaikki ja oikein hyvät perjantai-päivä kaikille. Mä oon nyt menossa keskustaan, niin kuin puhuttiin eilisestä. Eli mä menen kattoo tänään Nike Ankara. Nike Ankara, se esiintyy tuossa 6:45. Ja mun kaveri koko ajan tässä soittanut mulle, että alahan tulla keskustaan, missä oot. Mä sanoin, joo, mä oon kohta siellä. Jep, täällä taas jälleen keskustassa. Joo, mä oon täällä nyt Valkeassa. Täällä on ihan sikana porukkaa. Mä en tiedä yhtään missä mun kaverit on, mutta mä oon nyt menossa toinen kerrokseen. Melkein puolet Oulusta on täällä Valkeassa katsomassa tuo Nike Ankara. Se esiintyy tuossa 6:45. Eli 25 minuutin päässä esiintyy tuossa lavalla. Täällä jengeä. What's up Oulu? Mennäänpä sittenkin alas, mun kaveri siellä. Mä käännän tätä kameraa. Te näette kuinka paljon porukkaa täällä. Joo, kuten näette, täällä on ihan sikana porukkaa, koska Nike Ankara takia kaikki tuli katsomaan. Tai tässä on niitä fani. Mä löysin mun kaverit. What's up niggas? Me mennään tuonne ylös, siellä on paras paikka siellä. Täällä on ihan sikana porukkaa täällä alhaalla, niin me mennään nyt ylös. Vittu. Nostakaa kädet ylös. Mä muuten tekin taas virheen. Mä en syönyt tänään mitään ennen kuin mä tulin tänne. Mulla on kauhean nälkä. Mä haluaisin mennä tuonne Heselle syömään, mutta kukaan ei halua tulla mun seuraksi, koska niillä ei ole money. Ne on köyhiä. Ne on köyhiä porukkaa. Ne on köyhiä. Ne on köyhiä. What's up? Tää jätkä on köyhä. Sillä ei ole money. No ei nyt tällä hetkellä oo. Oi vittu. Mä törmään tätä paskaa. Joo, me tultiin tänne toinen kerroksille, koska täällä on tässä on hyvä näköala täällä toinen kerroksessa. Ei hitto, täälläkin porukkaa. Tän tekee semmonen aaltoliike koko kauppakeskuksen läpi tuonne asti. Kokeillaan porukalla. Saat kunnia aloittaa. Lähtee. NYT nyt ja käden kohdalla. Jokainen nostaa kädet ilmaan. Tää on olo. Puhutaanko täällä Oulussa suomea ollenkaan? Ei meinata puhua, ei ymmärretä. Kokeillaan suurestaan. Sieltä molemmat kädet ylös. Ja siitä lähtee perässä tytöt rohkeasti. Ei tää on niin noloa. Kädet vaan ylös, kädet ylös, tämä on ryöstö. Nyt menee siellä nurkassa, sieltä lähtee. Me reenataan tätä niin kauan, että tää rupeaa menee. Nyt rupeaa näyttää menoa niin kuin Raksilan hallissa ois. Siellä se menee siellä. Oulu kättä ilmaan! Ankara! Haluatteko te nähdä Nike Ankaraan? Yeah! Toivotetaan Nike Oulu hei! tervetulleeksi. Mikäs täällä on meininki? Mitä? Ankara! Tulta monille! Bang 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 motherfucker! Se Nike Ankara bang bang motherfucker! Bang bang motherfucker! Se Nike Ankara bang bang motherfucker! Nyt on kiva, se on ihan oma valinta. Anna tilaa, eikä pelkä pahita, kun mulla on riimaa. Me tultiin tänne testaamaan nää onnenpyörä. Katsotaan voitetaanko mitään. No niin, meen. Katsotaan mitä sulla tulee. Sä saat tuo koiran kakkaa tosiaan. Mä tiesin. Mä tiesin. Sait patukkaa. Oot sä onnellinen? Jätkä on onnellinen. Mä sain kynään, vittu.
XD! Luojan kiitos, on perjantai! What's up? Joo, Nikke Ankara esiintyi tuossa lavalla, mutta tuolla lava edessä on sikana porukkaa, niin mulla oli pakko mennä pois sieltä. Mulla alkaa ahistaa, mutta mä sain kuvattua pari matskua. Runkausmatskua. Wait a minute. Oh my. What's up, ladies? Joo, me lähdetään nyt Antilaan, koska Valkessa oli niin vitusti porukkaa. Hyvä kajari. Joo, kattokaa tätä. Pikkasen vähän jengiä. Murrohaiset. Penis! Penis! Joo, mä oon täällä taas kämpillä. Tulin pois sieltä keskustassa. Mulla on kauhea nuha. Tää päivä ei mennyt ihan putkeen, koska mä näin Nikke Ankara niinku muutama minuutti sitten mä lähdin pois sieltä Valkeasta, koska siellä oli niin sikana porukkaa katsomassa Nikke Ankaraa, niin oli vähän ahistava tunne, koska siellä oli niin paljon tyyppejä katsomassa, niin me lähdettiin niin loppupeleissä niin kaverin kanssa sitten kiertelemässä keskustaan ja Antilassa käymään ja joo, kierteli siellä keskustassa, niin itse olisi halunnut niin jäädä katsoa se Nikke Ankara, mutta tuli vähän semmoista ahistavaa tunne, niin en sittenkään jäänyt. Joo, se oli tämmönen päivän videos. Kiitos kun te katsoitte mun video. Me nähdään sitten seuraavalla. Moikka!